Ristikansan oikeuksien yhteinen deklaraatio. Statty 12. Niken ei voi joutua alaiseksi, kun hänen persoonalliset ja perhe-elägah segavuttas. Omavaltaisesti opittas kuvata hänen eläindysiä, kysymättä lukiettas hänen korrespondenssiedu, libo yritettas alendua hänen kunnivuoda rikkua mainehtu. Jokaisella ristikansal on oikeus suoha puolustustu zakonan mukaan moisessa segavumisessa libo sen yrityksissä. Statty 23. Jokaisella ristikansal on oikeus ruodamah, oikeus välillä vallita ruodo, oikeus oikealoida sobisih ruodo-ololoih ja ruovottomuus vardoitsemiseen. Statty 26. Jokaisella ristikansal on oikeus opastundah. Opastundu pitää olla ilmainen, vähemmyttäen sit, mi koskau algu- ja keskiopastundua. Alkuopastundu pitää olla välttämätön. Teknisellä ja ammatillisella opastundalla pitää olla kaikille suodavuus. Ja korkealla opastundalla pitää olla yhteenjuttuja suodavis kaikih niskoih, jokaisen neuroloin perusteella. Opastundua pitää ohjata ristikansan persoonan täydelliseen kehittämiseen ja ristikansan oikeuksien ja perusvälyksien kunnioittamisen suurentamiseen. Opastundalla pitää auttaa keskenäistä ellentämistä, tirpamista ja kaikkien kansojen, roduloin ja uskonnollisen joukoloin välistä ystävyyttä. Ja sen pitää auttaa yhteistyöllisen kansakuntien organisaation ruodua rauhan säilyttämiseksi. Vahvempi on etuoikeus opastundaa muuvon vallitsendas omih vagasih lapsih niskoih. Statty 27. Jokaisella ristikansal on oikeus välillä ottaa osaa yhteiskunnan kulttuuriseh eläigah, suoha hyvää kieltä taijos, yhtyä tiedoalan progressah ja käyttää hyvyksi sen hyviä. Jokaisella ristikansal on oikeus hänen muisien moraalisen ja aineellisen eduloin puolistamiseen, kuuluvat olla hänen luettuloin tiedo, literatuuran, libo tiedoalan tevoksien tuloksennu. Спасибо.